Aatteko tekin olla, Vladimir? Tultiin nytten tänne Siestarjoen Rynäkelin markettiin. Täällä on niinku, katsotaan mitä näyttää. Tää näyttää hyvin pieterlaisen näkökulmasta hyvin ujohkolta ja hyvin neliskulmaiselta. Täältä näyttää siis tää Siestarjoeskin marketti. Täällä me ollaan Siestarjoen mä näen jotain hämmentävää. Siestarjoen marketilla me tehdään pieni kierros, sekataan miltä näyttää elämä suomalaisessa vanhassa kaupungissa. Täällä on niinku hedelmiä, damashnian kuritsa, kotikanaa. Täällä on ihan kunnon landemeininki. Siinä on ihan tuotu suoraan. Joo, muutenkin parapandaa. No, tänne juo. Siinä on tota kaikenlaisia takkeja. Jos totut. Oot. Just toi oli. Kolikas toi? 100 ruplaa maksaa tollaset koti. Koti tuota. Mitään villasukot. Se muita ei oo. Niin, että Kiina otettiin kotiin. Joo. Me otetaan tälle 100 ruplaa, eli eurolla saa. Oli. Siinä on Vladimirin tyyli. Vladimirski stiili, Vladimirin style. Aatteko tekin olla Vladimirin tapaan tyylikkäät? Kyllä haluatte varmasti. Voisi tuoda Vladimirskim stiili? Siellä on, täällä saa kaikkea tavaraa halvalla, että kun tuutte Siestarjokeen, tulkaa tänne ostaa lippiksiä, vaatteita, vaikkapa arbuusia eli vesimelonia. Siellä on tota boksereita, Bugatti. Venäläinen tämmönen, ei mikä se on, ei nyt ritari, mutta semmonen vanhan ajan sanot. Löytyy tällaiset Bugatti-tyylistä, 50 ruplaa, pari euroa maksaa. Tämä on velurin housut. Зимние штаны классные дома ходить. Да. Сермагет коти хост. Сколько они стоят тут? Nyt lähtee kunnon shopping spree. Nyt nämä housutkin pitää saada. 10 euron luokkaa maksaa tollaiset housut. Niin pakko produce oli. Niin treeni hoitsit. Lisää housuja tässä. Tällaiset kunnon sellaiset pappahousut parilla eurolla lähtis. Käykää hakemassa omanne. Siinä on Bugatti-brändiä olevaa paitaa. En tiedä, haluaisinko mä tollasia ihan kuitenkaan. Tässä vähän ei niin tyylikkäästi jätetty tuota pahvilaatikoita. Missähän paitoi 300 ruplalla paitoi ja kaikki 6 huntilla lukee tossa. Vähän, no en tiedä, tyylikkäämpi. Täällä on vähän, tää tyyli täällä on vähän lande. Ei millä pahalla.
mutta kyllä näillä on käyttötarkoitusta sitten. Täältä näyttää siestarjokelainen bazaari eli markettiin Rinok. Mä en sitä osaa jo kiinni, ettei olla vähän myöhässä. Немножко поздно мы, правда? Täältä saa tomaattia itse kasvatettua, paprikaa, perunaa ja vaikka munakoisoa. Mun meni te halu palvella. Tuollakin on sisällä joku, tässä on pieni kiskakin. Pieni kiskakin, jonka on menossa jo kiinni kylläkin. Sieltä saisi pihanneskauppaa. Joo? Закрыто все уже. Kaikki on jo kiinni, totesi nainen. Tämmönen on sitten Siestarjoki, Siestarjetskin rynök. Ja me jatketaan Siestarjoen tutkimista Olgan kanssa. Let's go. Kiitos, kun olit messissä.